Moi! Tein tuossa vähän aikaa sitten videon siitä, miten me treenattiin maalivahdin kanssa nopeutta. Ja sen treenin jälkeen meillä oli mielenkiintoinen keskustelu siitä, että miten tämä maalivahti on oppinut kuuntelemaan omaa kehoonsa sillä tavalla, että koska hän näkee, että kannattaa poiketa harjoitussuunnitelmasta ja miten ja miksi, niin mennään katsoa se meidän keskustelu. Sitten se kysymys, että milloin kannattaa poiketa omasta niin kuin treenisuunnitelmasta, jotta sä pääsit niin kuin parempaan vireeseen esimerkiksi peliin. Tämä on mielenkiintoinen, koska mä tiedän, että Paula on tosi suunnitelmallinen ja minäkin olen. Tai miten Paula kuuntelee sitä kroppaansa ja miten hän tekee sen? Niin? No siis rakastan suunnitelmia. Ne on erittäin hyvä työkalu olla olemassa urheilua varten ja sitä varten, että olisi sellainen fiilis, että sä vähän niin kuin tiedät, mitä kohti sä oot menossa, että on koko ajan vähän semmoista niinku kirjanpitoa siitä, että missä mennään. Mut sit on niitä päiviä ja on niitä viikkoja, että on vaan niinku tosi tärkeä myös kuunnella sitä kroppaa, että mitä siellä kropassa tapahtuu ja millaisia signaaleita se antaa. Joo. Ja nyt oon itse oppinut, että kun välillä vähän poikkeaa siitä suunnitelmasta sen paperilla, pysyäkseen siinä suunnitelmassa, mikä on se iso kuva, että niin. Et mulla on hyvä fiilis pelipäivänä, mulla on hyvä fiilis elämästä, mulla on hyvä fiilis ylipäänsä olla. Niin sit toisinaan pitää poiketa siitä, mitä siellä suunnitelmassa lukee. Et ei välttämättä mene tekemään sitä isoa voimaa tänään, että meneekin sen sijaan kävelylle ja venyttelee lopuksi. Et jos sen jälkeen on parempi fiilis kuin olisi ollut sen voiman jälkeen, niin sit ei. Ja sit saattaa olla, että on sellaisia päiviä, että mä oon merkannut ne palauttavaksi päiväksi ja mä herään semmoses, niin kuin, että no niin tänään mennään. Niin sit mä oon antanut itteni mennä. Joo. Ja kyllä se tarve palautuu tulee sit, kun sen aika on. Joo. Ja et kun kuitenkin tosi paljon niin kuin meidänkin treeneistä ja peleistä, niin ne ei aina suoraan niin kuin ole musta riippuvaisia, että kuinka rankkoja ne tapahtumat on. Niin. Että siellä on valmentajaa, siellä on joukkuekavereita ja siellä vastustaa, jotka vaikuttaa sääolosuhteet, matkustus sun muut. Niin sit, että antaa sille viestille, mikä tulee sieltä sisimmästä, niin kuin arvoa ja kuuntelee sitä. Ja sitä kautta niin kuin olen kokenut, että tosi paljon enemmän saanut tehoja niihin päiviin, kun tekee sit vaikka sitä viikon kaikkein vaativinta harjoitetta. Joo. Et joo, suunnitelma on hyvä olla, mutta sit että mä muistasin, että suunnitelma on vaan suunnitelma. Mm. Ja että tärkeintä on se, että mitä mä sillä kaikella tekemisellä pyrin saavuttaan. Ja sit mulle se on tällä hetkellä se, että mun keho ja mieli vois mahdollisimman hyvin kaikessa, myös arjessa ja sitten siellä peli- ja treenikentällä. Niin näin mä oon nyt sitten elänyt ja tuntuu pirun hyvältä ratkaisulta. Et samalla tavalla, totta kai mä en niinku tarkoita, että vois päästään irti tietynlaisesta kurialaisuudesta, että jos vaan joka päivä tekee mieli jäädä sohvan pohjalle, niin sitten se myös niin kuin, se on se suunnitelma, että sitten ollaan sohvan pohjalla ja siitä sitten seuraa hyvää sohvan pohjailua. Mutta jos tavoitteet on jossakin muualla, niin se kyllä se, niin kuin se oma intuitio ohjaa kohti sitä tavoitetta, jos se maali on tarpeeksi kirkas sun mielessä, että mitä sä haluat saavuttaa ja sitten se antaa niitä hyviä fiksuja signaaleita. Et totta kai on ääritapauksia joka suuntaan, mutta nyt ainakin tuntuu, että on löytänyt itteni kanssa sellaisen hyvän kuuntelee ja kerro tasapainon. Tämä on loistava. Tätä kannattaa kuunnella. Siinä oli äärimmäisen hyviä vinkkejä. Oli tosi mukava itsekin kuunnella. Toivon, että saat videosta hyötyä ja nyt sanotaan sulle moi moi! Moro! Moi moi!